Moi, mä oon Modi. Tervetuloa kanavalle. Tänään mä ajan autoa, jota ei oikeastaan pitäisi edes olla olemassa. Se ei ole urheilullinen, se ei ole käytännöllinen, se ei ole tehokas tai nopea millään tavalla. Mutta silti se kääntää päitä enemmän kuin yksikään auto, millä mä oon koskaan ennen ajanut. Tässä on 1991 vuosimallin Nissan Figaro. Let's check it out! Nissan Figaro julkaistiin vuonna 1991, mutta ei osana tavallista mallistoa. Se syntyi Nissanin Bike Factory-projektista, joka oli vähän kuin leikkikenttä muotoilijoille. Ajatuksena oli tehdä autoja, jotka näyttävät ja tuntuvat erilaisilta, ja se todellakin onnistui. Figaro oli tarkoitus valmistaa aluksi vain 8000 kappaletta, mutta auton kovan kysynnän vuoksi Nissan valmisi autoa lopulta 20 000 kappaletta. Itse asiassa ostajat valittiin lottoarvonnalla. Kuvitelkaa nykyaikana joutumaan osallistumaan arvontaan, että saat mahdollisuuden ostaa uuden Nissanin. Nissan Figaro näyttää siltä, kun joku olisi yhdistynyt 5-luvun Fiatin, Renault Dauphinen ja ehkä vähän Barbie-auton. Se on täynnä kromia ja pyöreitä muotoja, ja kaikki yksityiskohdat on mietitty loppuun saakka. Figaro sai tilattua 4 pastellisävyssä: kevät, kesä, syksy ja talvi. Tää yksilön talviväri, lapis grey, hienostunut ja vähän hillitympi kuin vaikka emerald green. Yksi hauska yksityiskohta autossa on se, että konepelti kääntyy eteenpäin niin kuin jossain vanhassa Saab 900. Sieltä paljastuu meidän 1-litrainen 4-sylinterinen voimanpesä. Auton takapenkit on muuten aivan naurettavan pieni kokoiset. Tonne ei mahdu edes japanilainen mies istumaan. En tässä mitään, jos tykkää ulkoilmasta, mutta mä oon ainakin täältä autossa ihan täysin ulkona. Eli katolenta ei ainakaan auto tälleen ajaa. Ja jalkatilaa, no siitä ei kannata puhuakaan. Yksi aika huvittavuutta, minkä mä huomasin tästä, on tämmönen, että täällä on vähän tämmönen niinku moottorisahan käynnistin narvu, millä tää vedetään alas tää penkki. Ja tosta napataan kiinni ja naps. Penkki hyppää sitten eteen siitä. Auton katon nostaminen oli aluksi vähän hankalaa. Mulla ei ollut mitään käsitystä, onko tuo katto sähköinen vai ei. Täällä on tämmönen pikku kytkin täällä sisällä. Ja vedetään taaksepäin. Se saa tän kontin aukeamaan. Tossa on niinku 2 konttia. Täällä on yläkontti ja alakontti. Eli se katto on täällä ylhäällä. Tää kontti aukeaa tästä. Täällä on sitten tää meidän katto. Nää pitää napit napsauttaa irti. Tällainen hieno suojasysteemi. Sitten vaan otetaan tästä kiinni ja nostetaan ylöspäin. Katto nousee vetämällä todella helposti ylös. Täällä on tämmöiset mietamaiset klipsit, jotka vedetään alas. Ja joka sitten napsattaa tuonne katon kiinni. Tästä painamalla sitten katto menee kiinni, se on todella vaikea yhdellä kädellä, mutta tälleen tää perusmekanismi toimii. Ja näin tässä sympaattisesta avoautosta tulee pikkuinen ysärikoupe. Mutta koska Oulussa tulee niin harvoin tämmöisiä täydellisiä kesäpäiviä, niin eiköhän me pudota tuo katto alas tosta, lähteä nauttimaan avoautosta. Auto on ajaltaan tosi pehmeä, mutta
Tää 1-litrainen turbomoottori yllätti mut ihan täysin, koska tässä on vain 75 hevosvoimaa. Mutta tämmössä 800 kilosta autoa tää liikuttaa todella näppärästi. Toki 4-vaihteinen automaatti hidastaa menoa, mutta tällaisella autolla ei oikeastaan teekään mieli edes ajaa nopeasti, koska tää matka on yhtä iso ajonautintoa. Tässä on ilmastointi, sähköikkunat, turbotekniikka vuonna 1991. Siis tähän aikaan suurimmassa osassa Bemareista on vielä ollut baby-ikkunat. Ja Suomessa nyt ilmastoinnista ei tarvinnut puhuakaan vielä 90-luvun autoissa. Auton sisussassa tää retro-meininki jatkuu vieläkin voimakkaammin. On tää 50-luvun inspiroima ratti. Nää todella hienot mittarit. Kaikki nää napukat täällä on tällaisia mekaanisia ja täällä on jopa varoitusmerkit, jotka on tommosilla omilla pikkupyöreillä merkeillä täällä kojelaudassa. Kaikki nämä kääntökytkimet ynnä muut oli myös samanlaisia 2000-luvun alun minissä, mutta tää Nissani oli 15 vuotta ennen heitä tässä. Ja nykyään se on myös muotia, että tehdään tällaista retromeininkiä. Autohan perustuu alustaltaan K10 Micraan, joten mitään urheilullista autoa tässä ei olla ajelemassa todellakaan. Mutta tässä autossa ehkä se tekniikka ei ole se tärkein juttu, vaan se ajonautinto. Sä tiedät, että sä ajat jotakin tosi uniikkia, vaan 20 000 koskaan tehty. Ja näitä ei todellakaan tuu Suomen teillä varsinkaan vastaan joka päivä. Mä oon nähnyt ehkä 3 tämmöistä autoa koko elämän aikana. Ohjaus on kyllä todella ylitehostettu. Mä voin yhdellä sormella tämmössä ihan pikkuvauhdessakin pyöritellä tätä autoa. Ja tää ratti vielä ehkä korostaa se, koska tää on niin järkyttävän iso. Tää on sellainen ratti, mitä yleensä näkee autossa, jossa ei ole ohjaustehostinta. Mutta tässä autossa on vaan todella lepsu. Ficara ei ole auto, jolla ajellaan kaasupohjassa mutkateitä hampaa tirvessä ja pidetään ratista tiukasti kiinni, vaan tää on semmonen auto, jolla on mukava tämmösenä lämpimänä kesäpäivänä lähteä vaan cruisailemaan ihan ilman mitään päämäärää. Koska tällä autolla se fiilis, minkä tällä saa, kun ajelee ympyrää vaan ja porukka katsoo, että mikä ihme Fiatti siellä oikein tulee vastaan, niin se on jotain tosi siistiä. Ja tämmöisiä autoja todella harvoin tehdään, että eihän niinku mitään autoa enää voi katsoa olla silleen, että no tuo on tehty täysin suunnittelijoiden mukaan eikä minkään komitean mukaan. Näillä autoilla oli semmonen tietty hetki historiassa siellä 98-luvun Japanissa, jossa kuplaekonomia tarkoitti sitä, että jopa niinku parikymppisillä jätkillä oli varaa ostaa täysin uusia autoja liikkeestä, ja koska ne nuoret ihmiset halus erottua massasta, niin ne osteli sen tällaisia todella erikoisia autoja. Ja näillä oli se iso markkina, mutta nykyään kaiken pitää olla vaan sellaista harmaata ja jollain tavalla istua muottiin. Mutta tää auto loi sen oman muottinsa. Suunnittelukieli on jotain, mitä Fiat 500 ja uudessa Alpine A110 on koetettu replikoida myöskin. Eli sitä vanhaa retro 50-, 60-, 70-lukua. Mutta musta on, että ne autot ei tuu lähellekään tätä, koska tää on melkein niinku aikakapseli suoraan jonnekin 50-60-luvun brittiautoihin ja ehkä vähän semmoseen myöskin vähän niinku Amerikaanaan. Tää ajaminen on semmoista rentoa, lempeä, vähän niinku istuis sohvalle ja hörppis oikein cappuccinoa silleen samalla kun jatsi soi taustalla. Ei nyt ehkä oma kuppi kahvia, mutta tää on todella uniikki ajokokemus. Vaihteet vaihtuu tosi pehmeästi ja auto vastaa kaasua aika pitkällä viiveellä. Toki 90-luvun vaijerikaasu ja automaattivaihelaatikko, niin eihän tällä voi muuta oikein odottaakaan. Tätä 1-litrassa turbomoottoria ei mun mielestä ole käytetty missään muussa Nissanissa, vaan se on
tehty vaan tätä autoa varten. Ja tää 75 hevosvoimaa, mitä tästä moottorista lähtee, tuntuu jo sille, että tuo moottori saa aika paljon työskennellä se eteen. Et tällä autolla ei oikeastaan edes sitten mieli painaa kaasua ihan pohjaan asti. Loppujen lopuksi tää moottoritielle kiihdytyssä kuitenkin pärjää ihan hyvin. Ei tällä niinku satasen voisi vielä olla missään tientukkuna. Mutta mikä tällä autolla on kaikista tärkeintä on se, että kaikki vastaantulijat nostelee kättä ja niille tulee hymy huulilleen, kun ne katsoo, että mikä ihmeen pekoti sillä tulee vastaan. Ja se on ehkä yksi parhaista asioista tässä autossa, koska tää vaan aiheuttaa niinku muillekin ihmisille semmoista hilpeyttä ja iloa ja samalla myös kuljettajalle, koska ei tämmöisen auton ratissa voi vaan ajaa semmosena nyrpeänä tai alakulosena töihin tai minne ikinä ajeleekaan. Tää saa jokaisen matkan tuntumaan erikoiselta. Naulan kantaa. Videolla ei ehkä kuulu sitä, mutta juuri kun sain sanat suustani, 2 lasta huusi pihalta, että onpa hieno auto. Figara ei ole mikään täydellinen auto, mutta se ei oikeastaan yritäkään olla sitä. Ja mun mielestä autojen epätäydellisyys tuo niille vaan enemmän karismaa ja sä luot autoihin, jossa on jotain epätäydellistä, syvempiä yhteyksiä kuin vain johonkin perusvalkoiseen Corollaan. Miksi Nissan Figaro on sitten niin rakastettu? Koska se on vilpitön. Se ei yritä olla mitään muuta kuin mitä se on. Tyylikäs, leikkisä ja nostalginen. Se on auto, joka saa kuljettajan tuntemaan puhdasta ajamisen iloa. Se muistuttaa, että autolla ei aina tarvitse olla tehokkuutta, suorituskykyä tai 0–100 kiihdytyksiä. Joskus riittää auto, joka saa sut hymyilemään. Siinä Figaro onnistuu jo 30 vauhdissa. Sopisiko just sulle Nissan Figaro? Tää auto on nyt myynnissä JDM Outletilla Oulun myyntipisteessä. Joten mä jätän tonne kuvaukseen suoran linkin autoon. Mun mielestä ainakin tää oli mukava pärjäillä tämmöisellä lämpimällä kesäpäivänä. Jos tykkäät videosta, niin jaa se, kommentoi ja tilaa kanava. Nähdään sitten lisää näitä autoarvosteluja. Kiitos.